So back to what I was saying. Could be us. We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things of this material world, of things that fade away. Yet you keep coming back, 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 keep coming back. Of things we know. Spirit of things, we lose our sight when we put our trust in things of this material world, of things that fade away. Yet we keep coming back, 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 keep coming back. Of things we know. Okei, eli mikä on Girls of Monkey? Mistä se edes lähti muuten? Ai niin joo. Tosi monet tytöt laittoi Instagramiin kuvia pyörillä. Tai että ne mopoilee. Ja sitten ne kirjoitti siihen hashtag #GirlsThatRide. Ja se oli siis tosi monella mopotytöllä. Joten mä päätin sit keksiä semmosen oman kuin Girls That Monkey. Se oli aluksi niinku vaan vitsi. Mä laitoin snappiin my storyin semmosen hashtag Girls That Monkey ja sit siinä istui tyttö niinku mankin päällä. Ja sit vaan tuli semmonen juttu, että meillä on tällaiset tarrat tässä tankissa, missä lukee Girls That Monkey ja tästä tulee nyt Girls That Monkey video. Eli tytöt, jotka on apina.